Buenos dias. Päivä 2. Aurinko paistaa niinku aina. Let's go. No niin, otettiin taksi tästä hotellilta nytteen. Ja nyt tulee. Ei mennäkö pitkä. Siinä on Meksikon peso. 5 kertaa. No niin. Joo, tultiin tämmösen MVN kata Rooftop ja Beach Club ihan toiseen hotelliin tuolla Punta Esmeraldan lähelle. Tuolla pitäisi olla katolla altaat ja auringonottomestat, niin sinne olisi tarkoitus mennä päiväksi. Ollaan tosiaan jo toista kertaa Playa del Carmenissa, niin nyt käydään vähän muissakin paikoissa tutustumassa ja viettämässä aikaa, kun on jo tuttuja mestoja noin Playa Carmen alueella. Lähdetään kaahtamaan. Okei, me tultiin tänne, mutta täällä ei ole mitään henkilökuntaa. Pitäis maksaa tää homma. Aika hienot maiset. Pitää lähteä ehtimään henkilökuntaa jostakin. Voidaan maksamattakaan päivää, kun on. Ei hyvää, ei. No, ei ku alas. Takas. Joo, tilattiin älyttömät setit. Suomalaiset menee koko rahaa eestä. Menee jo noihin tänne. Niin, 100 maksu tuo päiväpassi yhteensä, eli 2 hengiltä. Niin 50 per lärvi. Siihen sisältyy siis ruuat ja ihan kaikki. Vielä ei päässyt kun tuonne ylös tuonne rooftopille, niin mentiin tuohon rannalle. Sitten tajuttiin, että tässä on kaikki tässä on aamupalat. Mä näin, että me kyllä syötiin jo hotellilla. 5 herättiin tänä aamulla. Niin. Nakkikastiketta söin ja fried potatoes. Ihan maistu äitin nakkikastikkeella. Oli oikeesti hyvä. Tää on kyllä nätti paikka. Joo, tultiin päiväksi tähän. Mitähän tää olisi? Parin 10 minuutin ajomatkan päässä autolla tuosta meidän hotellista. Otettiin tuommoinen day pass. Ja. Tässä nyt sitten. Mikäs on pimeä? Niin, brunssille tultiin tähän nyt sitten. 10 aukeaa sitten palvelu tuossa rannalla säpi. Kaikki juomat ja ruuat ja kaikki kuuluu tuohon päivä passihintaan. Elikkä ei kannata maksaa pelkästään tuosta auringonotosta, että pääsee tuonne ylös hienoon paikkaan, vaan tuo ruoka se maksaa. Ja sitähän on tulos. Otettiin 2 mimosaa, 2 kahvia. Sitten molemmille tupla aamiaista. Yogurt and fruits ja 2 toastia ja sitten tommonen acai bowli. Kahautahan kohta. Gracias. Kahtokaa näitä settejä. Emman toast. Guacamole ja munaa. Tuolla oli joku, mikä se oli ikään. Mikä? Jogurttia ja marjoja, granolaa. Sitten tää on mielenkiintoinen lohitoast. Saa nähdä, onko hyvä ja vähän salaattia siinä. On aika hyvän näköistä. Ai. Helvetin hyvä. Maistetaan jogurttia, granolaa ja... Oi vitsi, miten hyvä. Tässä on vähän semmosia joulunmakuja, että sun kameelia. Tämmönen aamupalaamesta on tässä. Syötiin rauhassa pitkään. Kahtokaa. Tää on minusta jo aika sellainen paradise. Paradise mesta.
Äijillä on hyvät grillit siellä ja tuosta aukeaa ranta. Tässä on tämmönen hieno pooli. Aika siisti. Ja tuolla ylhäällä tuolla on sit se rooftoppi. Sinne mennään heti kun päästi. Mikä pesää tää? Siinä on hierontapaikka. Beach spa. Aika nätti. Kyllä jos täällä ei ihmisen mieli lepää, niin missä sitten? Hetkeksi auringonottoa uottamatta päästään tuonne rooftopille. Kyllä on nätin näköistä rantaa. Tän takia sitä täällä ollut. Aivan valkoista hiekkaa ja palmupuita. Sellaista on Karibialla. Aika kova tuuli on nyt. Sanoo, että tässä ei kannata mennä uimaan. Niinhän tuossa näkyy, siinä on kaikkea kivikkoja ja korallia sun muuta, että vähän tuonne reunempaa mennä. Tässä on aika vähän, täällä on nyt tosi paljon ollut tätä merilevää. Merilevää, niin tässä sitä on tässä kohdassa aika vähän, että se on nyt ollut probleema täällä monessa paikkaa. Sitä kantautuu jostain syystä, se tuopi sitä ja sit sitä on isoja kasoja tuossa. Ja sitä kun on isoja kasoja, niin se haiseekin aika paljon. Kosteena muhii siinä auringossa päivät pitkät. Se on. On hienon näköistä. Todella hienon näköistä. Nyt ruppee pikkuhiljaa jo vähän rentoutumaan. Tosiaan toinen päivä nytten, niin vähän ressaa vielä kaikki. Ei oo semmoista ihan niin rentoa kuin voisi olla, mutta kyllä se siitä. Pikkuhiljaa. Kunhan tähän tottuu taas pitkistä aikaa. Puhu englantia sun muuta. No niin, nyt huhhuu, mikä meistä. Aivan älytöntä. Tätä voisi kutsua niinku paratiisiksi. Siihen aukeaa Karibian meriä. Tässä on kattoterassin meistä. Siihen ei kun drinkkiä tilaamaan. Huhhuu, on hieno. On todella hienot maiset. Aivan älytön. En tiedä mitä sanois. Sitä rantaviivaa se jatkuu tuon kauas tuonne johonkin, missä on meidän hotelli sitten. Aatsitakaa tuolla Plaujakaarissa. Tässä on lähellä myös tosiaan semmonen Punta Esmeralda, missä käytiin viimeksi. Siellä on niinku meri ja sit se sekoittuu semmoiseen makeiseen veteen. Siinä on semmonen lähde niinku rannalla. Se oli viileitä ja todella kirkasta, semmoista hienoa. Me voi siihenkin laittaa pätkä, se on 4 vuoden takkaa tosiaan. Siikatkee tätä. Morjens. Tämmösiä mestoja. Tuolla jossain kaukana on meidän hotelli, kun mennään rantaviivaa pitkin.
Äsken oltiin tuolla alhaalla, tuolla. On aivan uskottavasti. Pelikaameja vai mitään on täällä? On hienot näkymät. Oh yeah. Ei oikein osaa sanoa mitään. Ei se tarvii muuta kuin nauttia. Mukava tuulen vireekkäämpi. Kohta tilataan rinkit tuosta. Ja... se on jopa kalastustakin parempi. Tällä hetkellä kyllä. Tosiaan käytiin läpi useampia noita kattoterasseja, niin ne oli semmoset, ne oli tuolla paljon kauempana mantereella. Et joo, sieltähän näki mereille, mutta ne oli tosi kaukana. Näkyy jossain siellä horisontissa meri. Et tää on ihan tässä niinku rantaviivan tuntumassa, niin tää on tosi hienon näköinen. Sit semmonen tuli tuossa vielä, kun sanoi, että saa ilmaiseksi päiväsyön. Nohan maksanut meidän aamuset setit, mitähän me laskettiin, että ne maksaa. Me maksoi 1127 pesoa. Niin siinä olikin sit semmonen, että tässä sulle kuitti, että tätä näytät sitten koko päivän ajan. Niin se oli silleen, että siinä on niinku 2000 pesoa se maksimi, mikä siihen sisältyy. Et se ei oo, että saa syö ja juo niin paljon kuin haluaa, vaan se on vaan, siihen sisältyy niinku kaikki, mutta siinä on joku raja. Et se ei oo rajaton. Niin se on se 2000 nyt ja siitä on jäljellä enää 800 jotain pesoa, niin tietääpähän nyt. Olisi voinut jättää jotain aamulla tuossa syömättäkin. Syötiin jo hotellilla kuitenkin aamupana, mutta lomallahan tässä ollaan. Niin samahan oli nimittäin yli hyvä, että sä puuskattelee sen puolelle. On kirkasta. Sitten vähän koronaa ja Aperol Spritzi. Vähän reilu 3 euroa maksoi korona. En sinänsä paha, kun ollaan tämmössä baarin kautta terassi tyyppisessä. Suomessahan siitä ei selviisi varmaan 6-7 euroa. Ei nyt sen suhteen pahaa kuitenkaan. Melkein samoja mitä kaupassa Suomessa olisi ostaa. Huhhuh. Tuossa otetaan kohta myöhemmin sitten sapuskaa siinä. Meksikolaista ruokaa saa siitä, niin otetaan ensimmäistä kertaa kunnon meksikolaista, kun tuo on tuolla hotellissakin, niin se on semmoista, että se on niinku ei oo hirveästi makuja ja on sitä jenkkiporukkaa niin paljon, niin siellä ei sitä meksikolaista loppupeleissä oo hirveästi. Tuosta otetaan kohta. Jai, kylmät kokikset tulee siinä. Tosiaan tännekin kun tultiin, niin kannattaa, jos käytte Meksikossa, niin kannattaa maksaa pesoilla. Se on vähän halvempaa. Niin kuin nyttenkin tänne oli 500 pesoa oli tuo taksi. Niin se on semmonen, onko se $27 suunnilleen, niin se olisi ollut joko 500 pesoa tai $30. Niin pesoilla kun maksaa, niin pääsee vähän halvemmalla, että se menee se kurssi sillä viisiin. Tai täällä on edullisempaa maksaa pesoilla. Niin. Myökin nostettiin heti, kun tultiin hotellille. Ensimmäisenä aamuna nostettiin sitä respasta sinä automaatti. Niihin voi ainakin luottaa, kun tuolla saattaa olla sitten kaupungilla semmosiakin, mistä voi kusettaa rahaa sun muuta. Niin niihin ainakin voi luottaa, mitä on tuolla hotellilla. Nostettiin heti siitä vähän just... No esim. Taksiraha, kun taksissa ei pysty yleensä maksamaan kuin kätteisellä rahalla. Ja nytten tosiaan, senhän mä tajusin tuossa, niin tää kun oli 1000 pesoa tää päivä. Niin, 1000 pesoa per nuppi oli se. Eli 2000 yhteensä tänne tää päivän ranneke. Niin sehän tuli ihan pelkästään näistä sapuskoista, ja kun siihen tuli kuitille se, että ne rupes seuraamaan sitä noita tilauksia. Niin, sehän on ihan vaan se 2000 pesoa, niin samaan verran myös saadaan tälle syyä. Eli se on suoraan oikeastaan se hinta siinä. Periaatteessa tästä olemisesta ei tarvii maksaa sitten mitään. On tuo, no ruuat on aika lailla Suomen hintoja, mutta on nuo juomat vähän halvempia, jos tilaa tuosta
olutta sun muuta kuin että tilais, jos se semmosilla niinku kaupahinnoilla niin pääsee tässä terassilla suunnilleen menemään. Tää ei oo mitään, aika lailla Suomen hintoja sitten noissa puuskat, että nyttenkin varmaan kun tuossa syyvään, niin joudutaan varmaan sitten maksamaankin vielä sen jälkeen, että ei suota riittääkään se 2000 pesoa, elikkä joku, mitä se oli, 105 euroa, kun se olisi ollut euroissa sitten. Mut on nämä maisemat aivan uskomattomat. Eli tuossa aikaisemmin oli vielä nyt toinen päivä, niin oli semmonen, että vähän niinku pien ressi ja kaikki, pitkästä aikaa Englantia tiellä ja pitkästä aikaa muutenkin ulkomailla ja vähän kujalla missään mitäkin ja mitä sitä tekis, niin kyllä näissä maisemissa, niin nyt ruppee pikkuhiljaa raahoittumaan. On aivan, siis tuo värimaailma on niinku niin uskomaton, aivan valkea hiekka, turkoosi meri ja vihreitä rehevää palmua ja kaikki, niin huhhuu. Tuolla joku mesta, sinne on rakennettu aallonmurtajat porukkaa uimassa tuolla. Ja kyllä. Kyllä on kuuma. 30 astetta on lämmintä ja aurinko paistaa. Tuo tuuli nyt helpottaa vähän, mutta pallaa helpommin, kun ei tunnu niin kuumalta. Varjo on vähäksi aikaa auringosta ja paikallista Mexican foodia. On aivan yli hyvää. Tässä oli alkupalaksi jotain tällaista tortilan tyylistä, missä on vähän chorizon tyylistä makkaraa ja älyttömän hyvää juustoa tuommoista oikein rasvasta. Ja siinä on pääruuat sitten molemmilla samanlainen. Ai ai ai, siinä on varmaankin kanaa ja tortilloita ja sipulia ja guacamole. Erittäin hyvää. On hyvää. On makuelämyksien maailma tää Meksiko. On dos, tres, tres, cuatro. Tää on myös yksi hyvä, mitä tänne on tullut lisää, tämmösiä vesiautomaatteja. Saat juomavettä niistä. Viimeksi ei saanut juomavettä mistä, ja sitten nuokin pisteet, mitä tuolla on altaan ympärillä, mistä saa käydä hakemassa mukkiin pitkin päivää, niin niistä ei saanut pulloihin täällä. Tuo on hyvä juttu ainakin. Ei kun vei jääkaappiin kylmä, niin mä oon tuosta sitten täyttää tyhjät pullot. Luottaa reissua ja joka paikkaan mukaan. Tarvii ostaa aina tuota uutta kaupasta. Kuitenkin all inclusive. Tässä jossa oli meidän entinen kämppä. Olisiko vähän alempana vielä? Mut se oli myös tää toinen kämppä. Tästä ei kuulunut äänet niin hyvin kuin ei oo seinää tässä. Nyt kun ollaan tuolla, niin kahden seinän välissä, niin kaikuu vaan äänet, kun on tuommoinen kujaa käytävä. Joo, meidän ensin oli 2.09 tähän. Niin voi olla. Se oli tuo, minä muistin. Joo. Joo, tuolta päästiin kämpille takaisin. MVN Gata Beachille Rooftopille. Hyvä, että piästiin pois sinne. Se on tuo tippikulttuuri siellä semmonen, että kysyy paljon jotain, että tippii. Jaa, nyt on väärä suunta. Niin. Sanottiin, että ei ole. Kysyy paljon jotain, että tippii. Me sanottiin, että ei ole oikein varmoja, miten paljon sitä yleensä pitää jättää. Sitten sanoi, että yleensä se on semmoinen 10%.
siinä noppeilla lasku päällä, mies on noin 100 pesoa, eihän se olisi ollut kuin joku 5%, niin kysyä ei varmasti halut jättää sen, meidän on kyllä kyllä. Sitten on hää kyselee. Ja sit kävi selittämään uudesta, että ei, että kyllä se 10 on vähintään, se on se minimi, paljon pippiä ja teetään. Jos oli oikeesti hyvää palveluja, olihan se hyvää palveluja. Se oli siis todella hieno paikka, oikein semmonen hieno tasoinen ja muuta. Niinku ihan viimeisen päälle. Vähän liiankin hieno. Joo, tultiin vielä iltauinnille. On vehreitä ja hiekkavalaakusta. Joo, tässä näette on tätä levää. Tai tuommoista kasvihan tuo, ei tuo nyt mitään paskoa oo vaan. Tuo on tuommoista merikasvilitua. Se vaan kun se muhkii tuossa päivä. Vesikin on kirkasta, mutta tuossa se pyörittää sitä, kun on tämmönen tuulin. Ei oo kovin hyvää kalakelijainen. Siinä on meidän allasbaari. Kaveri tekee siinä huippumohitot ja drinkit. Tuossa oli ennen semmonen drinkkilista tossa. Tuossa. Ei oo enää, ei osaa tilata enää mitään. Kaljaa nyt osaa tilata aina ja mohitoa. Ja tuossa näkyy tuo allasosaasto. Kana näkyy meri, missä just käytiin. Akku loppui tuossa äsken, kun oltiin. Semmosta, mihin sitä jäätiinkin. Mukava on tää alue tässä. Tää on niin helppo tää all inclusive, kun koko ajan saat sapuskaa ja koko ajan saa sapuskaa ja juomista tuosta altaalta koko päivän ja sit tuota aamupalaa mestasta. Mie kuvaan nyt joku kerta kuvaan tän ihan, että käyn läpi tän koko mestan. Kahotaan sitten tarkemmin. Mut koko ajan saapi ruokaa ja juomista. Niin. Ja senkin tähän justkin mietin tuossa, että kyllähän ne kahottiin silloin aikaisemmin, mutta just sitä, että ihan hyvin vois ottaa vain pelkän hotellin tuolta jostain muualta ja olisi tyyliin vaan aamupalaat ja näin, mutta niitäkin hintoja kun kahottiin silloin aiemmin, niin ne oli aika lailla silleen, että ei tuota niin samalla hinnalla sai melkein tän all inclusive, niin ei sitten ei oikeastaan niinku edes kannattanut ottaa. Että tää on hyvä tää all inclusive, tää on helppo. Jos ei halua sitten, niin ei. Ja voi käydä tuolla, niin kuin nyt on meidän toinen kerta täällä, niin käydään vähän enemmän omatoimin reissuilla ja käydään syömässä vähän enemmän tuolla jossain muualla. Et tässä ei mitään makuelämyksiä, ei tuu saamaan, se on varmaan. Ruoat on ihan ok, hyvät ja näin, mutta ei tuu mitään makuelämyksiä eikä mitään paikallisherkkuja eikä tuommosia. Se on tuota jenkkimössöä, mitä ne syöttää tuossa enemmänkin tuommoista. Ihan on jees ruuat, että ei sen puoleen. Tosiaan tuolla meillä on pari paikkaa ylhäällä ja kannattaa katsoa TripAdvisorista josta tuommoisista niitä paikkoja sitten. Mitä porukka on kokenut hyväksi, niin myökin käyn vaan kahtomassa muutamat burgerimeistot ja paikallissafkaa ja tuommoista. Ei jaksa näitä enää puputtaa näitä sapuskoja samaan. Näitä sapuskoja koko aika. Kyllä sen huomaa täälläkin tuo. Miten on niinku Suomi on niin paljon kehittyneempi maa on niinku. En edes osaa sanoa niinku missä asioissa, kun ihan niinku joka mahdollisella tavalla. Jätehuolto ja kaikki on täällä aika niinku alkeellista oikeasti verrattuna Suomeen. Että on meillä siellä hyvät oltavat ja on meillä puhasta ja kaikki. Ei ole lähimaksuja, ei ole mitään tuommoisia. Tää on tämmöstä tiedä. Mut on hieno paikka, täytyy sanoa. Mukavia ihmisiä ja
aivan uskomatonta maisemaa ja paikkoja. Nyt on tarkoitus lähipäivinä lähteä sitten käymään. On snorkkelipaikkoja ja hienoja rantoja ja tuommoisia. Mutta kahotaan niitä lähempänä. Tässä oli päivä 2. Palataan taas. Kahotaan milloin kuvaillaan seuraavan kerran. Nyt käydään suihkussa ja lähdetään iltapalalle. Ja pläänimään mihin lähdetään seuraavaksi. Öitä.